3000 metrin juoksu on sitten seuraavana radalla. Ja miehiä mukana vajaa parikymmentä. Katsellaan sitten listoja siihen malliin, jos sieltä jotain merkittäviä poisjääntejä löytyy. Ja käydään tässä vähän läpi nyt sitten nopealla tahdilla. Simo Vannas on numero 7, seura HKV. Ennätys 8.07.35. Sitten Miikkaila Talasjoki HKV. Ennätys 8.05.83. Ja edelleen numero 15 on Abderrahman Badoui Marokko. Hän on juossut sinne 8.05 tuntumaan. Sitten Francis Kirva, Lahden ahkera. Francis, joka on maratonilla tehnyt jo MM-rajaan oikeuttavan ajan, mutta kansalaisuus puuttuu. Ja Francis porukan kovin 7.56.42, mutta tokkopa Francis nyt sellaisessa kunnossa tässä juoksussa on. Eiköhän sellainen realistinen tavoite ole 8.05 tällä porukalla, jos tasaisen vauhdin taulukolla pystyttäisiin menemään sellaista 2.42 per kilometri, niin silloin se tietäisi sitä, että oltaisiin tässä vauhdissa mukana. Ja nähdään, onko sitten vauhdinpitäjänä Josef Tanui, niin kuin pitäisi olla. Tanuihan juoksi täällä jo 800 metriä, ja nyt pitäisi hän vetää 4 kierrosta noin 64 sekuntiin per kierros. Ja Josef Tanui, numero 14, on myöskin tässä juoksussa mukana ja hoitelee ne jäniksen tehtävät sitten varmasti sillä tavalla kuin pyydetty on. Mikael Talasjoki oli tällä kaudella maastojuoksun lyhyellä matkalla kakkonen, ja sen matkanhan voitti Simo Vannas. Ja Francis Kirva vuorostaan oli pitkällä matkalla, eli 12 kilometrin maastojuoksussa tänä vuonna kakkonen. Kausia on aluillaan vasta, joten kovin paljon aikanoterauksia miehet eivät ole päässeet tekemään. Kauden tilasto ykkönen tällä matkalla on Joonas Hamma 8.14.15 tuloksella. Korkeushyppyyn, ja siellä Hanna Mikkonen, riman korkeus on 190, ja Hanna Mikkonen jaloin! Hanna Mikkonen ylittää hienosti 190, ja Hanna on juuri yksi niistä mielenkiinnon kohteista, eli nyt ollaan sitten myöskin lähestymässä sitä tilannetta, että tässä lähdetään todennäköisesti nostamaan rima uuteen Suomen ennätyskorkeuteen. Hanna Mikkonen tekee tässä kauden parhaansa, sivua omaa ennätystään, ja seuraavaksi rima siis korotetaan Suomen ennätyskorkeuteen. Suomen ennätyksenhän omistaa Minna Vehmasto, se on 191, ja se on kaukaa, se on vuodelta 83, mutta seurataan Hannan edesottamuksia silloin, kun se aika tulee. Nyt seurataan juoksua ja aletaan odotella sitä ensimmäistä kilometrin väliaikaa, millaisessa vauhdissa Josef Tanui pystyy tätä kilpailua vetämään. Simo Vannas seuraa siinä tuntumassa. Sitten siinä on marokkolaisjuoksija, sitten siinä on Francis Kirva, siellä on myöskin Miikkaila Talasjoki. Ja maalin kohdallahan saadaan kilometrin väliaika. Silloin voidaan jo pikkaisen jonkunnäköisiä johtopäätöksiä vetää, mutta nekin ovat varovaisia sellaisia, koska tässä alkaa eroja syntyä heti jo näköjään ensimmäisen vajaan kilometrin aikana. Vannas on juossut siis 8.07.35 parhaimmillaan tämän matkan. Ja jos mentäisiin siis noin 2.42, niin oltaisiin mukavasti siinä 8.06 vauhdissa, ja siihen mennään kyllä aika tarkalleen näin. Eli vauhti on tasaista ja hyvää. Täällä haastelupisteessä vähän lyhyemmän matkan mies Markus Pöyhönen, 10.62 finaalissa, se ei ihan hirveän kova aika nyt vielä ole. Ei ollut jo, että alkuedessä ajattelin, että vähän sparaa ja yrittää sitä finaalista, että tulisi myötä tuuli, mutta tuuli pyöri aika pahasti tuossa noin, ja taas oli vasta, kunnon vastatuuli, niin tekniikka sitten ei oikein toiminut, ja kunnon vastatuuli, niin siinä oikeastaan syyt, että ei oikein kulkenut vielä. Pikkuhiljaa lähtee tästä, kun saa juoksuja alle, niin lähtee juoksu kulkemaan. Treeneissä kulkee tosi hyvin jo, mutta ei ole kisossa saanut vielä oikeastaan mitään irti, että
huomaa kisan jälkeen seuraavan päivän tuntuu, että ei ole mitään, jos mitään tehnytkään, niin se on semmosia rutiinijuoksuja. Muutamia kisoja saa tähän alle, mä uskon, että se pikkuhiljaa rupeaa kulkee. Loukkaantuminen tuossa talvella, niin kovaa juoksua on ollut aika vähän nyt, niin keväällä alettu vasta tekee kovempi vauhtisia vetoja, ja nyt näitä kisoja on tullut tässä, niin harjoituksia, se kovin harjoituksia on tullut niin vähän, että pikkuhiljaa tästä näin. Kaiken kaikkiaan voisi kuitenkin odottaa, että loppukaudesta vielä ennen MM-kisoja se jopa B-raja ja sieltä rikkoutuu siellä samalla oma ennätys. No joo, toivotaan, että kyllä siis tosiaan niin kuin sanoin, että harjoituksessa on ollut semmoista niin kuin merkkiä, että ajat harjoituksessa on ollut ihan toista luokkaa kuin kilpailussa. Että se odotuttaa itseensä, mutta se on normaali, kun saa sen kunnon herkkyyden päälle, niin sitten se tulee myöskin siihen kilpailujuoksuun. Että se on nyt aika semmoista vähän semmoista suppeita ja tökköstä ja vielä kun ei olosuhteet oikein suosin. Kiitos. Juoksussa mennään edelleenkin samalla tavalla. Sitten Hanna Mikkonen ja 109 matsii! Ja Hanna Mikkonen ylittää Suomen ennätys korkeuden. Sieltä pujahdettiin juuri sopivasti korkeushyppy paikalle. Ja näin 12. päivää kesäkuuta Tampereen ratinassa Hanna Mikkonen ylittää 192, ylittää MM-kisen B-rajan, mutta ennen kaikkea tekee uuden Suomen ennätyksen. Siihen varmasti tarvitaan totta kai tarkistusmittaukset vielä, mutta Hanna Mikkonen Ruoveden Pirkat ja Suomen ennätys 192 ja ensimmäisellä menee yli. Viime kaudella vakavista loukkaantumisista kärsinyt Hanna Mikkonen on kuntoutunut loistavasti ja katsokaa tätä sarjaa. Kaikki korkeudet ensimmäisellä yli. Olot ovat loistavat, vajaa parikymmentä astetta lämmintä ja se on siivittänyt Hannan sitten hienoon suoritukseen. 192 on ylitetty ja rimaan laitetaan lisää korkeutta. 5.28 mennään 3000 metriä, joten vauhti on pudonnut jo aika huimasti. Nyt mennään jo sellaista 8.15 vauhtia. Eli kun Josef Tanui luopui leikistä, niin sen jälkeen alkoi myöskin vauhti hiipua. Ja niinpä siellä sitten haetaan kokonaan uusia asetelmia kilpailun kärjen osalta. Siinä on nyt sitten kilpailun kärkeen mennyt Ruotsin Fredrik Urbom numero 17. Sitten Mikael Talasjoki on kakkosena. Vannas, joka oli pitkään siinä kärjen tuntumassa, on alkanut pudota. Sitten siinä on Abderrahman Badoui kolmantena. Ja näin Vannas on pudonnut jo viidenneksi. Francis Kirva on kuudentena. Joten aika nopeasti nämä tilanteet sitten kuitenkin muuttuvat, kun vauhti hiipuu. Ja oikeastaan siinä taisi käydä niin, että Simo Vannas lähti pikkaisen liian kovaan tahtiin kuitenkin tämänhetkiseen kuntoonsa nähden. Nyt takasuoralla Mikael Talasjoki pyyhkäisee kärkeen. 8.05.83 on Mikael Talasjoen ennätys tällä matkalla. Talasjoki on tietysti ennen kaikkea estemies. Hän oli viime vuoden Kalevan kisojen esteissä kakkonen. Ja nyt Talasjoki ja Urbom näyttäisivät hivenen tekevän eroa muihin, mutta saa nähdä sitten, kestääkö se ihan loppuun saakka. Kohta kello soittaa viimeiselle kierrokselle. Ja näin tämän kaksikon välillä käytäneen kamppailu tämän juoksun voitosta. Kello soittaa ja näin eroja syntyy koko ajan lisää. Ennen kaikkea tietysti vähän pettymys on Francis Kirvan juoksu muun muassa, vaikka niin kuin sanottu, Francisilla nyt on ihan erilainen meininki jo näillä matkoilla. Maratonilla aika on jo tehty ja kunhan niin kuin sanottu tämä kansalaisuusasia selviää, niin silloin nähdään, onko todellisuudessa tilanne se, että hänet myöskin MM-maratonille valitaan, koska aikahan on jo tehty. Sinne ovat Janne Holmeen ja Yrjö Pesonen jo oman panoksensa antaneet. Sen sijaan tällä kolmella tonilla käydään nyt sitten kaksinkamppailu Fredrik Urbomin ja Mikael Talasjoen välillä. Ja loppusuoran taistelu se päättyy. Ja kun tässä mennään viimeinen kierros sentään suht hyvää vauhtia, niin silloin päästään ajassakin ihan kelpoaikaa näin kansallisesti. Eli siinä Talasjoki juoksee jopa aika lähelle omaa ennätystään. Ja mennään kuin mennäänkin niukasti alle 8:10. Eli 8:09:57 on Mikael Talasjoen voittoaika. Oikeastaan hyvän viimeisen puolentoista kierroksen ansiosta sentään päästiin tällaiseenkin aikaan.
Se on kotimainen kärkitulos, Joonas Hamminen. Edellinen kärkitulos oli 8.14.15. Nyt se kirjataan lukemiin 8.09.57. Ja Hanna Mikkonen ja riman korkeus 195. Ensimmäinen yritys. Ja lähellä oli. Eli Mikkonen rohkeasti pisti 3 senttiä lisää. Ja ei ollut kaukana tämäkään yritys, joten seurataanpa tämäkin tilanne vielä, miten käy korkeushyppy paikalla. Joka tapauksessa siellä on jo tehty hieno suoritus. Siellä on tehty uusi Suomen ennätys. Hanna Mikkonen ylitti 192 ja ylitti saman tien myöskin MM-kisojen B.